Joo, niin nyt meillä on 2018 Apax Talent-haastattelu ja voisitko kertoa, kuka olet ja mikä on sinun lajisi? Mä oon Jonne Olvikainen, 15V karttin kuljettaja. Mikä karttingissa on sun mielestä se haastavin asia? Minkälainen laji karttingu on? Miten sä kuvailisit sitä? Karttingissa parasta on se vauhti ja kilva-ajo ja siinä on monia haasteita ja hyvän tuloksen saamiseksi, niin koko tiimin pitää onnistua täydellisesti siinä kisassa. Mikä oli se asia, mikä sai sut aikanaan valitsemaan tämän karttingin sun lajiksi? Mä taisin olla 6-vuotias, kun mä aloitin ja vähän tuli tuolta isältä semmoista tsemppiä aloittaa ja se oli heti mukavaa, niin siitä se sitten lähti. Alussa se oli vaan semmoista hauskanpitoa ja semmoista harrastelua, mutta nyt se on vähän tullut semmoiseksi tavoitteellisemmaksi ja tavoite saa tästä ammattia. Mitkä tässä lajissa on sulle niin isoimmat haasteet tällä hetkellä? No tietenkin, kun tonne huipulle päin olisi tarkoitus päästä, niin se on se niin kuin rahallinen budjetti, että pitäisi saada enemmän, että voi päästä sinne huipulle. Minkälainen on karttinkuljettajan kausi? Minkälaisia harjoittelujaksoja sulla tavallaan on? Talvellahan harjoitellaan fysiikkaa, että lenkkeillään ja käydään kuntosalilla ja tämmöistä. Ja sitten siinä kevät-talvella aloitetaan testaaminen ja sitten siinä rupeaa olemaan ensimmäiset kisat ja sitten kesällä ajetaan kilpaa siinä oikeastaan koko kesän. Kun nyt ajatellaan vuotta 2018 tai tätä kuluvaa kautta, niin mitkä sulla nyt isoimmat tavoitteet tai semmoiset huippuhetket, mitä sä odotat tältä vuodelta? No, tavoitteena on tuolla SM-sarjassa päästä mitalisijoille ja sitten tuolla syksyllä MM-kisassa Ruotsissa olisi tavoite päästä sinne top 10. Kuinka monta yksittäistä kilpailua sulla on tänä vuonna? Olisiko niitä 7? Tämän taitaa olla. Joo. Miten sä näet sun tulevaisuuden tässä lajissa? Mikä olisi tavallaan se unelma sitten siellä sateenkaaren päässä? No unelmahan se on tietenkin ihan sillä F1-puolella, mutta suurin tavoite on saada tästä niin kuin ammatti tästä autourheilusta. Mitä sitten kun Formula 1:ssä on hirveän vähän niitä tallipaikkoja tarjolla ja meille suomalaisille se on tuttu laji, niin mitä muita sarjoja sitten on olemassa, missä voisi ajaa ammattilaisena tällä karttin taustalla? No siinähän on se sähköformula, sitten sarjassa Formula E ja sitten on näitä Endurance-sarjoja, missä ajetaan LMP1-autoilla ja sitten on näitä monia GT-luokkia ja DTM-sarja tuolla Saksassa ja tämmöistä. Jos sä itse analysoit vähän sun omaa suorittamista ja itseäsi ihmisenä, niin mikä sun vahvin ominaisuus? Henkinen ominaisuus, jos sun pitäisi itse nimetä joku asia. Ehkä se olisi sellainen sinnikkyys ja tämmöinen määrätietoisuus. Eli tavallaan suomalaiseen sisuun yhdistettynä määrätietoisuus on se kombinaatio, millä meillä Suomesta tulee edelleen moottoriurheiluhuippuja. Ja nyt kun Jonnen kanssa on keskusteltu, niin voin jo nyt sanoa, että edessä on aivan loistava tulevaisuus.